Se oli just se vittu idea. Mitä sanoo? Ui perkele! Mitä vittua? Mikä vittu juttu tää oli? Jäi tapet! Hei, mitä tapahtuu nyt? Ota kuva! Ota kuva! Hyvä. Hyvä, Ei hyvä se kuva. olti vaan! Ota... Ei! Vittu väärä on se! Kiinni siitä! Kiinni! Mua pelot! Ei jumalauta! Kuolitteko te kaikki? Antaamuksella. Onko sun hyvä notskituokio meneillään? Häh? Onko sun hyvä snäkkinotski meneillään? Oh. Okei. Mä kaivan näitä mausteita täältä Sipsin pussista. Mikä? Niin mikä oli? Rumba! Sori. Anteeksi oikeesti. Ammu! Mä otan pään. Hyvä. Penis. Väistäkää! Väistäkää! Vittu! Mulla on yksi HP. Ai se oli siinä. Juu. Vittu sehän tekee temppuja, se keulii. Se haluu sua. Ui! Hyvä koika. Hyvä koika. Alien. Keuli! Tämäkin olisi Se keuli. keuli. Se keuli. Ei vittu koiraa löi melkein. Koira lensi pisti seinään. Suttuuko se koira? Joo, suuttu! Koira! Kat sitä. God damn! No niin! Ei, Katkö se? Tällä hetkellä. Vittu, onks sillä koiralla ummetusta? Mitä helvettiä? Onks sulla mun pyssyllä olla sai tuttu? Haha, mä ehtisin ensin!